Naisten kakkosen 8. pelin Hertta pelasi kotona Puotinkylän Valttia vastaan. Tässä aivan ensiminuuteilla hyviä paikkoja. Ja Holiday Linnunlahden kummipelaaja Olivia Jäntti veti siinä hieman ohi. Myös ensimmäisen 3-4 minuutin aikana toinen tilanne, jossa tolppalaukaus, mutta ei vielä maali. Hertan avausmaali syntyi minuutilla 13, jolloin Nana Matikainen tässä antaa syötön ja Lotta Lintu ravitella vanhan aika kummittalaisen maali. Hertan vauhdikkaan alun jälkeen myös Valtti loi muutamia paikkoja, mutta todella vaarallisiin maalipaikkoihin ei vielä tässä vaiheessa peliä päästä. Tässä Hertan maalivahti Pauliina Blanco pääsi torjumaan. Ensimmäisen puolikkaan lopussa Valtti tasoittaa kulmapotkusta. Pinja Ek teki maalin minuutilla 40. Tässä ollaan jo toisella puolikkaalla. Hertta sai vapaapotkun aivan rangaistusalueen rajalta. Veto meni kuitenkin yli. Ja peli aaltoili lähes koko toisen puoliajan tasaisesti. Ja aivan lopussa Valtti sai kulmapotkun. Ja paria minuuttia ennen loppuvihellystä Pinja Ek puski toisen maalinsa. Ja tällä kertaa Valtti vei pisteet Joensuusta lukemin 1-2.